5. 5. Vasenhelppo pysy. Oikea eri plus sisältä. Nyppy vasenlaita 7. Vasen oikea eri plus 7. Vasenhelppo sisältä sunkku 120. Lyhyt vasenhelppo sisältä yli 7. Lyhyt oikea helppo sunkku 100. Lyhyt oikea täys 120. Hae oikea eri plus varo sunkku 140. Vasenhelppo sisältä yli. Pikkunyppy 4. Vasen eri plus. Varo oikee K pitkä kirraa vähän männyllä. 6 suoraksi. Lyhyt oikee helppo. Vasen K pitkän pitkä sisältä. 3. Oikee nopee. Oikee nopee. Vasen helppo. 170. Lyhyt vasen täys miinus 220. Lyhyt vasen täys 7, oikee helppo sisältä. Varo, nyppy jatkuu oikee K, pitkä kirraa nopeeksi. Nyppy 5. Oikee eri 7. Lyhyt oikee täys. Nyppy oikealta jatkuu vasen helppo tarkka. 8. Huomio, lyhyt vaseeri miinus, paha sumppu, 4, vasen K sisältä, oikee eri plus, nyppy 7, nyppy vasenlaita oikee eri plus, kapee, vaseeri plus, nyppy keskeltä oikee eri sisältä pihaan, nyppy vasenlaita oikee eri pysy, vasen eri, 100. Oikee eri, pitkä, pitkä, lopussa sisältä yli. Vasen eri plus, pitkä, pitkä. 6. Nyppy jatkuu vähän oikealle, 100. Pikku nyppy lyhyt, vasen täys, miinus, 170. Nyppy täys, 150. Risteysnyppy 6, vasen helppo tarkka. 100. Nyppy täys 240. Nyppy täys 100. Lyhyt oikee täys 160 ylös. Pitkä nyppy oikee laita 8. Vasen helppo sisältä pysy 5. Oikee eri plus. Pysy. 5. Varo. Vasen K aukee. 120. Nyppy vasenlaita täys. 120. Oikee eri plus. 5. Vasen helppo tarkka. Pitkä. Kirraa vähän alhaalla. 290. Oikee täys sisältä yli. 120. Oikee eri plus 8. Lyhyt oikee eri. Lyhyt oikee eri 7. Varo. Vasen nopee sisältä pitkän pitkä. 6 ylös. Oikee helppo pitkä. Nyppy keskeltä 6. Lyhyt vasen eri plus sumppu. Oikee täys miinus 7. Oikee helppo kapee. Vasen täys, 130. Lyhyt oikee, jatkuu nyppy oikee, eri pysy. Vasen helppo sisältä yli, 180 alas. Lyhyt oikee täys, nyppy täys, jatkuu nyppy oikealta täys, 230. Vähän oikee, nyppy vasen eri, varo sumppu. Pikku nyppy 4, vasen eri plus. 5 rytkyjä, oikee eri plus, 100. Vasen helppo tarkka, pitkä pitkä, 8. Lyhyt oikee helppo, 7.
Nyppy vähän oikealle. 3 alas, varo vasen, nopee sisältä. 6. Oikee koo sisältä, loiva alku. Lyhyt vasen eri. Oikee eri, miinus sisältä, sumppu. 100. Oikee täys 8. Pikkunyppy 8. Pikkunyppy vähän vasen 4. Varo vasen nopee. Sisältä pitkä. 4. Oikee eri plus 120. Vasen täys sisältä 180. Hae oikee täys minun sisältä. Jatkuu vasen täys 100. Lyhyt vasen helppo sisältä. Nyppy 3, varo vasen nopee sisältä, pysy. Oikee helppo sisältä, 120 alas. Oikee täys miinus, 150. Pikku nyppy 6, nyppy 5 alas, muista. Vasen eri plus, pitkä pitkä aukee. 200. Nyppy 4 oikee eri sisältä yli. 180. Oikee eri plus kapeelle sillalle. Vähän vasen 5. Risteys oikee nopee tilaa. 8. Lyhyt oikee helppo 7. Vasen nopee pitkä, lopussa suoraan yli. Jatkuu vasen nopee. Oikee eri plus, 6 ylös. Hae oikee eri miinus sisältä yli. Nyppy lyhyt vasen eri plus. Nyppy täys, jatkuu nyppy 6 alas. Oikee K pitkä, aukee eriks 5. Vasen helppo tarkka, sisältä sumppu, 7. Nyppy vasen eri plus, nyppy täys 7. Nyppy lyhyt vasen täys 120. Nyppy keskeltä 3, oikee eri sisältä yli, tarkka, sido vähän, 120. Vähän oikee 4 ylös, vasen nopee sisältä yli, sido. Oikee eri miinus 4. Varo, nyppy vasemmalta keskelle 4, vasen hidas, pitkän pitkän pitkä 4. Oikee hidas pitkä aukee ja lopussa sisältä yli. Vähän vasen 3, lyhyt oikee eri 160. Nyppy täys 8 alas. Vasen eri plus, pikku nyppy risteys suoraan, navetta, nyppy 6, nyppy oikee eri miinus 5, joo, vasen eri 130 ylös, pitkä nyppy vasenlaita täys 8, nyppy vasenlaita täys 170 alas, varo, nyppy 2 oikee nopee. 120. Vasen koo pitkänä, loiva alku. Nyppy 7. Nyppy vasenlaita täys 120 alas. Oikee nopee pitkän pitkän kirraa vähän sisältä yli. 7. Nyppy vasenlaita 5, oikee eri miinus, pysy. Vasen eri yli, 5. Nyppy 4, pikkunyppy varo vasen nopee. Nyppy 4, pikkunyppy varo vasen nopee. Oikee täys, 100. Nyppy 2, vasen nopee sisältä. 100. Vähän vasen 2, oikee K aukee eri plussaks. 100. Vasen
nopee sisältä, 100. Avistetaan särkyt ja... Nyppy täys. Ei mennä se tie vaan semmonen. Jatkuu nyppy oikealta lyhyt vasen, eri 5. Oikee eri. Vasen eri 4. Huomio. Pikku nyppy oikee nopee. 8. Vasen nopee pitkä loiva alku. Oikee Q sisältä. Nyppy aseeri sisältä. Nyppy 3, varo. Nyppy oikee hidas, pitkä pysy. Vasen nopee. Oikee hidas, pitkä. 3. Aseeri miinus sisältä, yli 4 alas. Vasen eri, 100. Nyppy oikealta lyhyt vasen eri, 5. Risteys oikee hidas, älä. Rengas rikki. Lyhyt vasen täys, vähän oikee 6. Alkava matkaa. Vasen eri 4. Jaa, oikee eri miinus. Nyppy vasenlata täys 100. Vähän vasen täys 210. Anna olla vaikka toimii kyllä. Nyppy oikealta 4, vasen oikee eri pitkä. 5. Nyppy vasen täys. Pikku nyppy 6, varo männyllä vasen nopee pitkä sisältä. Aukee ja kirraa. Oikee eri 6. Lyhyt vasen helppo 7. Oikee helppo sisältä yli 6. Vasen eri sisältä jatkuu. Oikee helppo. Nyppy 4, huomio oikee K. 6. Risteys vasen K. 4. Vasen nopee pitkä. Lopussa sisältä yli. Oikee täys miinus. Nyppy oikealta 4, vaseeri plus, 8 ylös. Pikku nyppy 3, lyhyt vasen täys miinus, 160 ylös. Nyppy vasen laita jatkuu oikee eri pitkä, yli, sumppu. Nyppy vasen laita lyhyt oikee helppo, 7. Pikku nyppy vähän oikee, jatkuu varo vasen nopee pitkä. Vasen täys 100. Lato, nyppy täys 130. Huomio, lyhyt oikee eri jatkuu, risteys oikee nopee jouhee. 4. Oikee helppo, vähän sumppu. 6. Nyppy 4, nyppy oikee eri, iso sumppu. Nyppy vasenlata 6 ylös, oikee eri sisältä. 5 ylös. Nyppy vasenlaita jatkuu lyhyt oikee helppo 6. Huomio oikee nopee. Nyppy täys 130 alas. Vähän oikee vasen eri sisältä 160. Nyppy jatkuu oikee eri. Vasen helppo sisältä. Nyppy keskeltä 6. Lyhyt vasen täys 100. Nyppy oikealta lyhyt vasen täys. Nyppy vasenlata täys 160 alas. Vasen helppo tarkka hämää 130. Nyppy 120 oikee eri sisältä varo sumppu. 8 ylös. Vasen eri plus 4. Oikee eri plus sisältä 8 ylös. Nyppy vasenlaita 6. Pikku nyppy oikee eri. 130. Lyhyt oikee täys 150. Ei oo pitkästi maali. Lyhyt vasen täys 100. Hae vasen helppo sisältä yli sido heittää. Nyppy jatkuu. Nyppy 100 alas. Lyhyt vasen helppo. Maali 100. Lyhyt vasen eri plus. Ihme täristää. Joo. Mut se on varmaan tää tie kuule, mikä tekee sen.
se välitie on ihan hyvä ajaa. Joo. Mut tällä tiellä ei pysty täristämään. Joo. Hirveä ravistus. Joo. Täällä on iskari mennyt. No sinne.